Moikka! Tällä videolla meidän olisi tarkoitus kurkata syyskuun glossiboksiin. Minä olen tällä hetkellä Rukalla lomareissulla, mutta koska tämä paketti tuli just ennen kuin me oltiin lähössä, niin me ajattelimme, että käydään Lähtiissä hakemassa. Ja nyt me päästään kurkkaamaan siihen. Meillä on täällä kaunis maisema taustalla. Me ei voinut kokonaan aukaista tätä verhoa, koska sitten siitä olisi tullut niin vahva vastavalo, että tämä olisi mennyt ihan pimeäksi tämä video. Mutta kurkataan tarkemmin siis glossiboksiin. Ja tää tuli nyt ihan heti syyskuun alussa, eli tää on todella nopsaan tullut. Täällä on vaaleanpunainen paperi tällä kertaa. Meu varmaan tulee vähän lähemmäksi näyttämään sitten vielä näitä varsinaisia tuotteita. Ja aiheena syyskuun glossiboksissa on Glossy Spa, eli tällainen hemmottelukuukausi, wellness-teema. Ja varmistamme, että saat kaiken tarvittavan luodaksesi ylellisen spa-tunnelman omassa kylpyhuoneessasi. Okei. Ja boksimme sisältää kauneustuotteita, jotka tekevät hyvää niin keholle kuin mielelle. Saat siistiä. Muun muassa Magic Jade Rollerin rentouttavaan kasvohierontaan. Okei. Tutkitaan tarkemmin, mitä täällä on, koska toi jäderolleri kuulostaisi ihan tosi hyvältä. Me ihan pikkusen hivuttaudun lähemmäksi, niin minä pääsen paremmin sitten näyttää noita tuotteita. Toivotaan, että tää nyt jotenkin pysyy tässä niin kuin tarkentuneena minuun. Okei. Eli Melusine Paris on tämä. Ja tää on just se Magic Jade Roller. Nauti rauhoittavasta hieronnasta. Tämä on kasvorollerin avulla, joka on valmistettu aidosta jadekivestä. Rolleri parantaa ihon elastisuutta ja kirkkoutta samalla, kun se vähentää kasvojen juonteita ja epätasaisuuksia. Sopii hyvin myös vartalon hierontaan. Siis mulla on niin pitkään ollut tarkoitus oikeasti ostaa tämmönen jaderolleri, mutta en ole saanut aikaiseksi, joten tässä se on. Nyt näytän sitä tuossa vähän lähempää. Pahoittelen, että taustavalo tekee tästä niin. Tältä näyttää jaderolleri. Ja tää tuntuu kivan viileeltä. Okei, ja tää on arvoltaan 18 €. Ja tällä voi sitten rullailla ihoon kaikkea ihonhoitotuotteita. Toi kitinä on ehkä vähän häiritsevä, mutta se ilmeisesti kuuluu vähän niinku näistä kaikista rollereista. Mutta on tosi pitkään kyllä halunnut tämmösen ostaa, joten kiva, että tää tuli nyt tässä boksissa. Oon tästä tosi innoissani. Sitten täällä on seuraavana Spa to You Deep Pore Cleansing Facial Brush and Massager, eli siis kasvoharja. Ja katsotaan, mitä tässä lukee. Kasvoharja silkin pehmeillä harjaksilla ja silikonityynyillä, joka puhdistavaa. Siis mitä? Joka puhdistavaa syvältä samalla, siis varmaan puhdistaa syvältä samalla, kun se hieroo ihoa ja parantaa verenkiertoa. Hiero puhdistusaine pyörimin liikkeen harjaa apuna käyttöön, kunnes iho on täysin puhdas. Mie en henkkoht oo niin kuin kasvoharjojen mikään kauhea ystävä. Täällä on vielä sisällä tämmöset jotkut tämmöiset muoviset tötset. Näytän tosta vähän lähempää. Elikkä täällä on tämmöset muovi judanssit tuolla välissä. Tää on tosi pehmeä kyllä, mutta sit noi muovijutut on vähän siinä ja siinä, että onks ne nyt kauhean pehmeet. Ja siis kun minulla on aika herkkä iho, niin tämmöisellä harjalla pyörittely tuntuu vähän pelottavalta asialta. Mutta jos ei ole kauhean herkkä iho tai vaikka on semmoinen tosi rasvottuva ja paksu iho, niin sellaisellehan nämä on varmasti tosi hyviä. Tää on arvoltaan 7 €. Joo. Mutta siis pystyy tekemään semmoisen kuorivan syvän puhdistuksen, mutta en suosittele käyttämään joka päivä, ellei oo sit oikeesti tosi semmonen paksu ja niin kuin kaiken kestävä iho, mutta siis vaikka mullakin on aika rasvottava iho, niin en uskaltaisi ehkä hirveän usein käyttää. Sitten täällä on seuraavana La Roche-Posayn Huoly B5 Serum. Okei. Ja tää on serumi, joka tekee ihostasi täyteläisemmän ja kiinteämmän samalla, kun se vahvistaa ihon suojakerrosta ja vähentää ryppyjä. Serumin ainutlaatuinen koostumus sisältää hyaluronihappoa, B5-vitamiinia ja madekassoside-ainesosaa sopien hyvin myös herkälle iholle. Ja sellainen 30 milliä olisi 43 €, ja tässä on 10 milliä, että on tämmönen matkakoko. Ja nyt
kurkataan, minä haluan testata tätä. Tämä on varmaankin tuoksuton, tai mahdollisesti ainakin, koska tämän herkän ihan... Oh, tämä on tämmöinen pipettipullo. Oi, tämä vaikuttaa kyllä tosi kivalta. Kokeillaanpas heti tuohon iholle. Näytetään muuten vielä lähempää ensin. Tämän näköinen. Tässä on ehkä pieni, hyvin mieto tuoksu, sanoisin. Ja tää on aika paksua, eli tosi täyteläistä. Oi, tää kyllä tuntuu tosi hyvä. Siis, minulla on loppunut hyaluronihapposeerumia jonkun aikaa sitten. Ja minä en oo siis raaskinut ostaa uutta, koska yritän olla ostamatta ylimääräistä. Niin nyt minä saan tästä niinku hyaluronihapposeerumin tilalle. Ja tää on kyllä tosi miellyttävän tuntunen. Joo, tää oli tosi hyvä juttu, koska oikeesti tarvitsen hyaluronihapposeerumia. Joten toi tulee ehdottomasti käyttöön ja välittömästi, koska minun iho on todella suuttunut siitä, että mietin hyaluronihapposeerumin pois, joten nyt minä saan sellaisen takaisin. Sitten Avant Hyaluronic Vitamin C Lecithin Supreme Hyaluronic Acid Antioxidizing Duo Moisturizer, eli siis ilmeisestikin kosteusvoide. Yleinen kosteusvoide, jonka kaksi superainesosaa auttavat vähentämään säilyttämään ihosi luonnollisen hekun kellon ympäri. Hyaluronihappo syvä kosteuttaja työskentelee vähentäen kasvojen juonteja ja hoitava avokadoöljy tehokkaasti kosteuttaa ja pehmentää ihoasi. Tämä 50 milliä on 98 euroa, mikä on ihan älyttömän kallis, mutta tämähän on tosi kallis brändi, tämä Avant. Ja siis tämä on, niinku, mulla on ollut joku semmonen niinku yliyön naamio tai semmonen yönaamio tältä samalta brändiltä. Joo, ja todellakin mielenkiinnolla lähden tätä kokeilemaan, koska mulla on itse kosteusvoidekin tilanne ollut vähän huono. Minä kyllä tilasin siihen näitä CeraVe-tuotteita joku aika sitten, mitkä on tosi edullisia, mutta minä olen nyt vähän testaillut niitä. Mutta tää ehdottomasti lähtee kyllä kanssa myöskin käyttöön. Voitais tälläkin kokeilla, että miltä tämä tuoksuu. Just on laittanut tämmöiset hienot lisäkynnet, niin nyt on vaikea aukasta. En minä kyllä nyt oikein haista. Tää on tämmöstä vaalean sinistä. Ei lähde ehkä tuoksu hirmuisesti millekään. No on siinä joo. Semmonen aika mukava raikas tuoksu. Minä kyllä tykkään tosi paljon. Oi, ihana tuoksu. Ja tosi hyvin imeytyy. Ihanan tuntuseksi tekee. Mulla on muutenkin kädet vähän kuivat, niin en tykkää kaikesta mitä niihin laittaa. Mut miellyttävän tuntunen ainakin kädellä. Ja sit täällä on vielä viimeinen. Minetan coffee scrub, eli kahvikuorinta, tämän näköinen. Ja katsotaan, mitä tästä on sanottu. Anna ihollesi kofeiinikick tällä kuorivalla kahvikuorinnalla. Hiero hellävaraisesti koko keholle saadaksesi ihanan pehmeän, sileän ja kosteutetun ihon ilman kuivuutta ja epätasaisuuksia. Käytä säännöllisesti suihkussa parhaan tuloksen saamiseksi. Sellainen, eli kahvikuorinta. Itsehän en juo kahvia, enkä oo hirveän semmonen kahvin ystävä. Mie tykkään kahvin tuoksusta, mut mie en juo kahvia, enkä mie ainakaan niistä aikaisemmista kahvikuorinoista ihan hirveästi oo tykännyt, koska se kahvin tuoksu tai semmonen niinku ei oo ehkä ihan hirveästi miellyttänyt. Mie luulen, että tää lähtee ehkä eteenpäin, tää ei varmaan tuu mulle käyttöön. Mutta varmasti kahvin ystäville ihan tosi tosi hyvä, mutta itse en oo. En lukeudu valitettavasti kahvin ystäviin. Joo, mutta siis näähän on tosi mielenkiintoisia. Nää on monesti tehty vielä näistä tämmöisistä niin kuin kierrätetyistä ainesosista, nää kahvikuorinnat, joten ne on tietysti siitä hyviä, että niillä yleensä pyritään vähentämään sitä semmoista niin kuin hävikkiä. Mutta tällainen oli, tää ehkä oli tää Jaderolleri minun lemppari. Minä oikeastaan tiedän, että tässä tuli nyt monta hyvää. Nää kaikki kolme tuotetta, tää hyaluronihapposeerumi, kosteusvoide ja tää Jaderolleri, nää on kaikki sellaisia, mistä minä niitä tykkään ihan älyttömästi. Ja tulee varmasti niinku käyttöön, että näistä niinku isot pisteet. Tää kahvikuorinta lähtee eteenpäin ja samoin tää kasvuharja, koska mie veikkaan, että tää on vaan minun iholle liikaa. Mie tyydyn tähän Jaderolleriin, se kyllä riittää minun iholle vallan hyvin. Mut sellainen oli syyskuun glossiboksi ja käyttäkää koodia Maria30
jos teette semmoisen jatkuvan tilauksen, koska sit saatte siitä ensimmäisestä boksista 30% alennusta. Joten sitä kannattaa ehdottomasti hyödyntää. Ja jos haluaa tämän syyskuun boksin, niin aika pikaseen kannattaa se tilaus tehdä, että saa sen syyskuun boksin siihen ensimmäisenä, koska mie veikkaan, että nää tulee myymään tosi tosi nopeasti loppuun. Ja silloinhan se on sitten se seuraava kuun boksi, mikä tulee, jos ne ehtii mennä ne syyskuun boksit, tai näin mie ainakin oletan. Mut semmonen oli syyskuun klassiboksi, mitä tykkäsitte, pistäkää kommenttia ihmeessä tulemaan. Mie ainakin tykkäsin ihan tosi paljon ja todellakin oli sen arvoinen, se on muistaakseni 17.96 about se jatkuva tilaus. Ja siitä tosissaan saa sen -30%, kun käyttää sen koodin Maria30. Toivottavasti viihdyitte videon parissa ja nähdään sitten taas seuraavalla videolla. Ja nyt me lähdetään kohta mun miehen kanssa sitten syömään tonne Rukalle. Nähdään taas. Moikka!